Oikein hyvää huomenta taas Barcelona TV:n suomenkielistä uutisista. Tervetuloa seuraamme. Tämänkertainen lähetys tulee täältä Ravalin kaupungin osasta. Maija Tuurnan näyttely nimeltään Elämän suola on meneillään La Lleoneran näyttelypaikassa. Kuunnelkaamme. Tämä kertoo kaikista erilaisista asioista, mitä mä maalaan ja teen. Mä teen sellaisia asioita, mitkä saa mut värisemään. Ja mun mielestä jokaisella pitäisi olla sellainen niin kuin elämän suola, jotain tärkeitä asioita. Ja tämä elämän suola käy niin kuin kaikkien elämän eri tilanteisiin. Ihan sama onko tapahtunut dramaattisia asioita ja onnellisia asioita, mutta kaikki niin kuin liittyy tähän samaan teemaan, tähän elämän suolaan. Ja jos se puuttuu, niin sitten niin kuin, sit on hukassa. Niin kuin, sitä pitäisi aina olla. Kynttilät symboloi jokainen asia on sitten yksi niistä tärkeistä tai innoittavista asioista, mitä aina kulkeutuu elämän mukana. Mutta niistä ei pääse eroon, mutta niiden yli pitää vaan päästä. Väri on mulle kaikkein tärkein asia ja mä niin koloristina voisin sanoa, että mä haluan ilmaista tunteita ja maalata yleensäkin sitä, mikä saa mut niin elämässä värisemään. Ja kaikki asiat inspiroi mua, mutta värin kautta mä ilmaisen asioita. Ja jos katsoja saa niin kuin esittyä sen tunteen myös katsojalle, niin silloin se teos on onnistunut. Ihan sama, näyttääkö sen tämän symbolisen suolameren kautta vai maalauksen kautta vai jonkun sermin kautta vai jonkun esinekollaasin kautta. Mun mielestä tämä paikka on niin ihana ja inspiroiva, tämmöinen vähän bohemipaikka, tämä La Lleonera, ja tämä on ollut tässä jo vuosikymmeniä. Ja kun ne pyysi pitää mulle tänne näyttelyn, niin mä en kertaakaan epäillyt, että miksei. Minusta on ihana, vaikka tämä on niin pieni, mutta on jotenkin haasteellinen paikka ja korkea ja tällainen, ei ole mikään sellainen kalsea valkoinen galleria, missä yleensä pidetään näyttelyitä. Ja minusta on hirveän onnistunut, kun mä oon ottanut tähän jokaiselle seinälle oman teemansa ja sitten tämän suolameren tähän keskelle. Sitten näitä lamppuja roikkuun ja sitten näitä muita mun juttuja, näitä koruja. Ja tämä on minusta hirveän onnistunut niin kuin paikkana mun töille. Tämä ensimmäinen seinä on tämmöinen yöseinä ja rakkauden seinä, mutta myös menetetyn rakkauden seinä. Tämä on aika dramaattinen. Tämä kertoo niin menetetystä rakkaudesta, mutta siinä on myös toivoa. Siinä on sydämiä ja siipiä ja sellaisia. Tarkoitan sitä, että mitä asioita vaan niin tapahtuukin elämässä, niin se kuitenkin pitää näyttää positiivisesti se lopputulos. Sitten tämä toinen seinä on tämmöinen päiväseinä, jossa on aurinkoja ja kaikkea keltaista ja valoa ja tällaisia ihania asioita. Ja sitten näiden maalausten ympärillä on tämmöistä köynnöstä, niin aina pitää olla niin kasvua ylöspäin symbolisesti. Sitten tämä kolmas seinä on tämmöinen niin kuin arkiseinä sanottuna. Siinä on esimerkiksi tämmöinen kukko, joka täydenkuun aikana kiekuu, että varokaa lentävät munat ja höyhenet pöllyää. Ja sitten tässä keskellä on tämä installaatio tästä suolamerestä ja nämä kaksi maalausta, mitkä siitä niin kuin nousee. Ja sitten tässä nurkassa on tällainen vähän niin kuin tällainen valtaistuin tai tällainen prinsessatuoli. Siinä voi niin kuin istuskella ja haaveilla. Ja tässä kaikki tällä kertaa. Maija Tuurnan näyttelyä voi käydä katsomassa täällä La Lleonerassa marraskuun 6. päivään saakka. Barcelona TV:n suomenkieliset uutiset palaavat seuraanne taas 3 viikon kuluttua. Näkemisiin siihen saakka.